No niin, eli katsotaanpas nyt tämä vuoden sitten raketit, mitä tullut käyttöön mulle. Ja rakettitukku antoi mulle 400 eurolla valita näitä, niin eli minähän otin sitten niin punakoneen. Se 54 laakkasta ampuu tuo 45 sekuntia kestää. Sitten kakkosnelonen, tuo mulla oli viime vuonnakin 32 laakkasta 45 sekuntia. Ja kakkosella se kun ottaa, niin saa sitten kaksi titarakettia kaapon päälle. Sitten vippi. 102 laakkaasta, 75 sekuntia. Tämä taisi olla isoin pataa sitten mitä on. Sitten on legendi. 69 laakkaasta, 60 sekuntia. Ja leukat eväät. 57 laakkaasta, 60 sekuntia. Sitten otin vielä kumppu-tykkiä, noita mulla on viime vuonnakin, nuo ihan hyviä ilmapommia. Kolme kappaletta. Eli siinä on suunnilleen 400 euroa satsi, paria euroa taas jäähän vaale, mutta itse en niin pieniä pommia, että tänä vuonna otin isoja patoja. Suurimman osa ja nuo raketit riittää, mitä tuli kaupan pieni, että viime vuonna mulla on tosi kaariporras. Tuokki on ihan hyvä raketti, jos tykkää raketti, niin suosittelen tosi kaariporrasta. Hyvä setti. Itse tykkää enemmän padoista. Padoista, niin niillä mennään sitten tänä vuonna ja uutena vuotena sitten tehdään video, että minkälaista settiä näillä tullut. Ja siellähän löytyy se minun viime vuotinenkin videokasa, mistä näkyy jo, että noista ainakin tuo kakkosnelonen oli ja rakettitukun sitten omilta YouTube-sivuilta, niin sieltä löytää kaikista pommeista kanssa niin, ja raketeista sun muista niin videot, että voi katsoa, että miten ne pakahtelee. Mutta tämmönen. Kiitos rakettitukulle setistä ja jatketaan sitten uutena vuotena ilotulituksen parissa. Joo, ja sieltä Pielaveltä löytyy sitten tosiaan tämä rakettitukun piste meiltäkin, niin sieltä voi tulla ostelemaan pommit.